Moikka. Kello on vähän vajaa puolen päivä. Minä Altti ollaan lähdössä Brassijujitsun No Gi Finnish Open -kisoihin. Tervetuloa mukaan. Lähdetään katsomaan, mitä meno siellä näyttää. Käytiin tuossa Altinkaan haukkaa vähän safkaa ja nyt ollaan menossa takas vielä hetkeksi aikaa ja Altti on ihan pääpyörällä, että mitä tuolla tapahtuu. Nää tosiaan Altin ensimmäiset kamppailulajikilpailut, niin se on ihan ihmeissä, että kun aluksi yritetään kuristaa toista ja sit sen jälkeen halataan, niin kuin mitään ei olisi ikinä tapahtunut. No niin, toinen ja viimeinen päivä avoinsarjan jäljellä. Saatiin vähän lisää kavereita mukaan tänne näin. Nyt mennään tsiikailemaan, miltä avoinsarja näyttää. Let's go! Brassijujitsuun takana. Siellä oli tosi yllättäviä voittoja ja ei voi muut sanoa kuin, että kisajärjestäjille ja kaikille muille, ketkä siellä oli osallistumassa, niin tosi isot kiitokset. Huikea tapahtuma, huikea meininki ja ei siinä. Me nähdään ensi videossa. We out!